Tän show'n nimi on nyt Von Katedan Drag Show ihan sen takia, että se on nyt tämmönen mun uusi tuote. Ja siihen on ihan syysä, koska mulle on tullut hirveän usein tilaajilta viestiä, että kun aiemmin show'n nimi oli Kaupungin paras kabaree, niin ne sanoi, että me haluttais Drag Show eikä kabareeta, niin nyt on Drag Show kirjaimellisesti nimessä, niin tajuu, että tää on Drag Show. Yhden jutun mä voin kertoa, jos haluatte nyt, kun mä suunnittelin tuossa, mä oikeesti kävelin tänne ja mietin, että mihin yhteyteen mä voin kertoa tän jutun, mutta mä ajattelin, että ei jumalauta, ei tää liity mihinkään. Mä kävelin tuossa Aleksanterin kadulla Lindeksi ohi, ja siinä näyteikkunassa oli sellainen mainos, jossa luki, että merkityt alushousut jopa -70%. Sen siitä saa, kun niitä saa nykyään sovittaa. Luultavasti punaisella merkityt on sitten ne -70%. Pinsetkin. Kuti.
sinä turnia. Kiitos teille kaikille, että olitte auttamassa mua pois kesäkankeudesta ja tästä on hyvä jatkaa. Oikein hyvää iltaa ja muistakaa käydä nyt tykkäämässä Linnea-Avon Katteenaamista Facebookissa. Käykää mun nettisivuilla www.villekekalainen.com. Tämmönen äänite pitäisi vielä lisätä joskus showdun, mutta mä voin se sanoa livenäkin. Oikein paljon kiitoksia kaikille.